Kysyisin, että mistä päin Suomea olet kotoisin? Keski-Suomesta, Haukivuoret, joka lähellä Mikkelin kaupungissa. Ja mitä teet Suomessa? No, sanotaan eläkseni on tehnyt semmoista rakennusalan maalaistöitä ja kunnissa rakkaustöitä. Sitten, sitten evankelin työtä, evankelistamista, mutta Venäjällä ja Baltian maissa ja Suomen alueella tässä. Missä olet tällä hetkellä mukana ja mitä kuuluu lähitulevaisuuteesi? Mä olen mukana, että Suomessa on myös syntynyt uusi sellainen city-seurakuntien yhteys, sellainen uusi, vähän vaikuttama sellainen uudistus. Ja mä olen siinä saanut olla mukana, että jonkin aikaa. Ja se on mielenkiintoista ja hirveä toimintaa. Hieman Venäjän työstä. Minkälaista tai mitä sinä henkilökohtaisit koet siellä tällä hetkellä eniten tarvittavan tai mistä siellä on pula? No, tämmöistä innostavista työntekijöistä aina on pula. Siellä on työtä tosi paljon ja eloa on paljon, mutta työmiehiä tosi lisää kaivattu. Se on semmoinen yksi tarve. Ja että innostaa niitä paikallisia ja tukea heitä, että he voisivat lähteä myös sinne. Se on vähän myös hyvin tärkeää. Nyt kun sä oot ollut siellä lähetystyössä, niin mikä on ollut semmoinen tukalin tai ja mikä huvittavin tapaus, mitä sulla on tuolla matkalaudalla tapahtunut? No, semmoinen erikoinen tapa, yksi mielenkiintoinen jää mieleen, että tuolla Viipurin kaupungissa, joka on Venäjän ja Suomen rajalla siellä, niin eräs semmoinen tapaus, että ei ollut ketään tulkkia meillä, joka olisi tulkannut, niin sitten meidät haki sieltä valtion virallinen tulkki, joka ei ollut uskovainen ollenkaan, niin haettiin tulkkaamaan sinne. Eihän hengen sanasta tuntunut, mutta kyllä pärjättiin ja kävi niiden kesken kokouksen. Hän putosi Jumalan voimasta siihen maahan. Ja, sit, hän tuli uskoa sitten ja muistin, että hän täytyy vielä hengen, että mä oikein tiedän.
sellainen erikoinen tapaus, joka oli vain. Ensin tilanne oli niin kuin, että ei ollut tulkkia, mutta herra järjestettynä. Kuitenkin Jumala teki kaikki parhaan kanssa tilanteessa. Semmoinen tapaus, joka on Okei. Okay. No sitten sulla on tapahtunut paljon ihmeparantumisia tuolla matkan varrella. Että mikä sulla on, tulee niin kuin ensimmäisenä mieleen noista tapauksista, tai useampiakin voit kertoa tässä? No joo, no kun mulla henkilökohtaisena perheessäni oli semmoista oikein ihme, kun meillä on 7 lasta ja yksi lapsi, se nuoren yksi tytär, meillä oli Milka muistut, niin hän juoksi, niin kuin lapset juoksivat, yhden kaapin kulma ja hänen kielessä halkasi aivan kahtia, niin kuin käärmeillä on, kun sulla on 2 kieltä, voitko hän suussa ja halkea. Sitten se oli tiukka tilanne, meistä tuntui niin, että usko katoo sen siljen tie, kun me näemme tämmöistä tapauksia, mutta Jumalan henki sanoi lapsi syliin. Ja huomasin, että mun suusta tuli semmoista sanat, että umpeudu. Ja vaimo meni hänen aukkosen suu ja hän katsoi, niin siellä oli täysin se kieli, mutta oli ylimääräisen ihan paloja, mikä oli jäänyt. Sitten hän sylkäsi lapsi pois ja kieli oli täysin ja kieli toimi. Ja välillä kun vaimo kokeili, silloin kun se oli se kieli halki, niin hän ei pystynyt puhumaan ja lääkärillekin oli jo soitettu siitä. Jumala antoi semmoinen tosi ihminen meidän perheelle ja sillä oli erittäin ihana, ihmeellinen vaikutus oli semmoinen koko perheelle. Sitten tuli mieleen, että tuolla Baltian maissa on tehty evankelin työtä ja Tallinnassa veden kanssa, ei ole tehty sellainen veden kanssa, kun on tehty evankelin työtä. Ja pidimme siellä kokouksia eräässä, missä, se oli metodistin kirkko siinä ihan Tallinnan keskustassa. Ja siellä tuli eri sairaat, Jumala paranti, kuinka paljon. Yksi tapaus jäi mieleen erikoinen, se oli sellainen armeenialainen kaveri, jolla jalat oli niin kuin länkisäädet semmoista ja se eri pituisena ei pystynyt kävelemään. Ja Jumala paransi hänet, niin että ihmiset näkivät, että elämässä nähdään, että Jumalan voimasta ne ovat oikein niin ja ne kasvoi siinä ihan. Ja se oli iso ero jalossa pituudessa, oli se näkinen eestiläinen veli, joka oli siinä. Ja eestiläinen veli, joka myöhemmin tapasi monta vuotta hänet myöhemmin siellä Tallinnan kadulla ja armeilla siellä. Oli iloinen, täysin terveenä oli siellä. Ja mieleen, että itse ei oikein kiinnittynyt huomiota, kun niitä tapahtunut parantumisia ihmeitä Jumala siellä. Voimakkaasti. Kuinka paljon ei tullut mieleen katsella, mutta eräs toinen veli, joka huomasi sen, hän niin uteliaasti istui ja katseli niitä asioita sinne. Ja hän on yksi eestiläinen veli, hän on nyt muuttunut Suomeen, jos jäänyt sinne. Hän kertoi, että se oli sellainen vaikutus, että itse tämä pystyi vähän lämmennessä kokouksessa. Tämä tyyppi Simala on tehnyt onnetta. Oli eräskin tapaus, oli tuolla Armeniassa nainen oli onnettomuudessa loukkaantunut, hän makasi sängyssä. Ja Jumala, jos menet sinne ja menimme rukoilla hän puolesta, hän heti nousi suoraan ylös sitä sängystä, jonka ei istunut ollenkaan, nyt pystyi nousemaan. Hän alkoi tanssimaan, hän antoi minullekin tanssivahtia, vaan hän oli kultahampaat toista suussa, kun hän putti menemään pitkin lattioita siellä. Ja se oli se, velje teki sellaisen taulun ja pani raameihin, että Jussi tanssii vanhan mutta se oli ilo tanssi Herralle, että Herra armahti tätä ja armahti meitä kaikkia. Kiitos Herralle. Oltuas nyt täällä Australiassa noin kuukauden verran, minkälainen kuva sulla on muodostunut tästä Australian mantereesta tai tästä alueesta, missä sä nyt oot ollut? No, kyllä minä olen tiennyt aikaisemminkin tämä iso maahan, ja kyllä se vaikutus vaan edelleen vahvistuu. Mä oon iso laaja alue, että täällä on tämmöinen luonnonrikkaus, on varmaan iso maa täällä, että kaikille se mahdollisuuksia on täällä ihmisellä olemassa vaan, että osaa ne ammattaa. Olen saanut tavata tällä eri kansallisuuksia niin paljon. Se on ihan mielenkiintoinen, että avartunut omaa näkemystä käsittämään. Ihmiset elävät täällä. Se on niin kuin todellisuus paremmin selvästi. Sä mainitsit tuossa, että teillä on, tai sulla on 7 lasta. Mites on tämä aika mennyt? Ikävä on ollut kovasti vai? No on. Se on totta kyllä. Aiemman lapsi ikävä on. Mulla on hyvä perhe, Herra on tänne hyvää vaimoa ja terveet lapset. Mä oon kiitollinen Herra hyvin onnellisesti. Sitten mulla on tuossa tähän haastattelun lopuksi, niin mitä sä haluaisit sanoa täällä oleville radiokuuntelijoille tänä päivänä? Sana on vapaa. No, tämä mä oon kokenut hyvin voimakkaasti puheenkin näinä päivänä, kun on mulle, että meidän ihmisten pitäisi pystyä elämään tätä aikaa just nyt. Elää täysillä sydämillä tätä aikaa, koska Jumalan henki on meidän kanssamme nyt ja Herra antanut meille tämmöisen ajan, että voitaisiin elää Jumalan kanssa tätä päivää. Menneet on menneitä asioita ja tulevaisuus Herran kädessä, mutta että nyt voitaisiin jokainen vaan täysillä sydämillä elää Herran kanssa tätä aikaa, tätä päivää. Tämä voi tehdä.
ottaa vastaan, kun Jumalan hengen herätys on menossa maan päällä joka puolella ja virallisuudessa. Voitaisiin olla mukana siinä, että se menisi meidän ohi. Edettäisiin nyt Herran kanssa täysillä tänään, täysillä sydämellä ja luotettaisiin Pyhän Henkeen. Nyt kanssa viime aikoina ollut tätä Toronto-herätystä tai sen jälkeistä maininkia. Minkälainen sulla on kuva siellä menosta ja mitä sä oot tuomannut näistä asioista? No, kiitollinen Herralle itse, että on saanut olla silmät auki ja on vaatunut. Saanut olla mukana tässä Pyhänin työssä, mitä nyt sanotaan Toronton herätyksestä, joka on todellisuudessa Pyhänin herätys, Pyhänin uudistus. Herra antanut meille. Ja kyllä Suomessakin on sitä osittain otettu vastaan. Ei joka paikassa, mutta osittain. Ja sen vaikutus on tietenkin ollut, että se on jakanut niin kuin ihmisiä, sellaisia ihmisiä varsinkin, jotka ovat olleet niin kuin jostain syystä, että ne on niin kuin vähän kuivassa tilassa seurakunnan, niin se on jakanut. Mutta se on herättänyt toisia henkiä toista, vaikka sitten jostain syystä jättäneet hyllenneet sen. Ja se on ikävä kyllä niitä ihmisiä osalta, koska meidän pitäisi olla aina avoin siihen, mitä Pyhänkin tekee. On hyvin kiitollinen Jumala tällaista Pyhänin toiminnasta, että sanotaan Toronto-herätyksessä, koska se on herättänyt henki Kristuksen ruumiin jäsenen joka puolella. Ihmiset ovat rakastaneet Jeesuksen seurauksena, opettuneet tuntemaan Jumalan rakkautta lisää. Ja se vaikuttaa myös ulospäin, että ihmiset rakastavat myös sitten ulkopuolella olla ihmiset, että pääsee itse kohtaan. Miten tämä, oletko sinä nähnyt tätä niin kuin Pyhän Hengen vuorotusta paljon siellä Venäjällä, kun sä oot siellä ollut lähetystyössä, niin miten se siellä on vaikuttanut ja miten siellä on otettu vastaan tämä? No, Venäjä on niin kuin perinteeltään sellainen uskonnollinen maa, hyvin uskonnollinen maa. Että siellähän nämä on voimakkaammat, joilla nämä tällaiset tilanne rajat, kun tulee tällaista Jumalan uudistusta, niin se ilmenee monenlaisia manifestivaatioita näitä. Ja kyllä ne on siellä, missä me olemme työtä tehneet, ja kyllä siellä on vastaanotettu hyvinkin voimakkaasti, että ne vastaavat. Se on alkuhan se aiheutti, kun se oli niin aivan uutta, mitä tekin, se aiheutti ne kysymyksiä ihmisille. Mutta kysymyksiin pystyi vastaamaan ja Jumalan sanan perusteella ja sitten sitä historiasta, mitä aikaisemmin herätystä oli, niin ihmiset ymmärtäneet tämä asia ja ottaa vastaan ja on mennyt eteenpäin. Mutta Venäjä on niin suuri, että siellä todella tarvitaan paljon apua niin kuin kaiken näiden asioiden kertomista ja vastaa ihmisiä, koska se on niin laajat kansanjoukot ja se työtä on paljon ja se on meidän toiminta aika suppeille pohjautunut oikeastaan Karjala-alueelle ja sitten on myös sinne Valko-Venäjälle sekä sitten sinne Rostovin ympäristö, siellä on tuhansia ihmisiä liian tuloksia. Ja siellä on sydämet avonaisempia paljon kuin mitä Suomen maissa, kun tekee tätä evankeliumin työtä. Kyllä siellä on. Siellä on kyllä sydän hyvin avoimia, että kyllä siellä, kun evankeliumi julistaa se hyvin rakkaudessa selvästi niin ihmisille, niin kyllä siellä on tarve, että ihmisiä kääntyy suuri joukon Herran kyseen. Ja tässä Jumalan voimaan ilmenee, että ihmeitä tapahtuu, niin ne on herättynyt ihmisten mielenkiinnon. Muun muassa Venäjän televisio on kuvannut näitä kokouksia ja lähettänyt Venäjän alueelle, että he kiinnostuneet ihmeet. Ja ne tuli haastattelua sitä, että kyselivät näistä. Ja kyseli niitä ihmistä, jotka kokivat näitä ihmeitä, miten ei kokeilla. Nyt kun täällä varmaan kuuntelee monia niin sanotusti, jotka eivät tehneet ratkaisua, niin mitä sä haluaisit sanoa näille ihmisille, jotka tuolla kuuntelee radiota tällä hetkellä? No ilman muuta mä koen, että kannattaa antaa elämän heti Jeesusta, jos sitä ei ole vielä tehnyt, koska nyt on pelastuksen päivä, nyt on otollinen aika Jumala edestä. Nyt kannattaa elämä luovuttaa kokonaan Jeesukselle ja päästä Jumalan Isän rakkauden huollon piiriin. Herra Jeesus tulee pian noutamaan omasi ja jokaisella on suuri armo olla mukana siinä, joka haluaa. Ja Jumala ei tarvitse kenenkään joutuvan kadotukseen, vaan Herra haluaa, että jokainen pelastus ja syntisi anteeksi pääsi ihana yhteyden Jumalan kanssa ihanaisen elämän taivaassa. Tätä minä toivon, kehotan jokaisen kuulijoita. Varmistaa se, että on pelastus sydämestä, on saanut syntisi anteeksi iankainen elämä Jeesuksessa. Kokouksista, joissa olen saanut henkilökohtaisesti olla mukana, joita olet täällä meille pitänyt. Ja uskon, että täällä Brisbanessa monet jäävät niitä kaiholla muistelemaan.
niin me suomalaiset kuin kielisetkin. Haluan toivottaa sinulle siunattua ja hyvää jatkoa, mihin nyt Jumala sinua kuljetta meikin. Toivottavasti tiemme vielä jossain päin maailmaa kohtaavat. Ja vielä kerran kiitoksia kaikesta. Joo, kiitos. Kaikkia siunasta kaikille kuulijoille.